vapaapäivä on, kun kavereille ei ole suunnitelmia ja ne pääsee tulemaan. Esimerkiksi on jotain muuta tekemistä, esimerkiksi on jotain tapahtumia, jotain pelejä pihalla tai jotain. Olla vaan kaveritten kanssa. Ja sitten herätään myös myöhemmin. Koulun jälkeen mä yleensä käyn kotiin syömässä ja sit on hetkeksi perheen kanssa. Ja sit mä lähden kaverin luo ja siellä me pelleillään ja leikitään. Ja sit jos me katsotaan myös sitä leffaa. No kaikki parasta oli, että mä sain kokeilla kaikkea. Se oli mahdollista. Ja alussa mä en uskaltanut kokeilla mitään, mut sit myöhemmin mä olin pikkuhiljaa niinku kokeilla. No ensin oli se koris. Mä pelasin aikaisemmin myös. Ja sit sen jälkeen mua kiinnosti futista ja sit salin käymistä. Niin sit mä aloin niinku käydä salilla. Ja sit sen jälkeen, kun lopetin salin käyminen, niin sit tuli uinti. Ja sit uinin jälkeen, niin sit oli futista. No se oli, et kun käytiin lintsillä ja se oli mun ensimmäistä kertaa käydä siellä. Ja sit kaikki oli mukana ja sit kaikki niinku motivoi toisiaan. Se oli parasta. Alussa mä en uskaltanut mennä mihinkään laitteeseen, mutta sit myöhemmin pikkuhiljaa aloin.